saatetaan sinne kähleille sen alkeen. Se kova teki, en ihmettele vaikka tuolla. Jep. Jotenkin kiipeä kasireihin. Mm-hmm. Sauli lähtee pikkuun. Ai joo. Luuletko, että Sauli pääsee? Ei se pääse. Niin se luottaa. En mä tiedä. Se on hyvä, mutta ei se ole niin hyvä. Se aurinko on juuri menee pois. Se on tämä, joka on voittanut SM mestaruksi Joo, tosi nopeasti mennyt kyllä. Kyllä mä uskon, että se tappaa. No vaan jos tulee yllätyksen tai toka vika ota, niin sitten ei kyllä. Totta. Kaikki on mennyt siihen nyt hirveän lauhelijasta huomannut, mutta se on käsi, ettei vittu aika semmoinen. Mistä otti se sitten? Tuolla vihreällä reitillä on kanssa aika rauhallista kiipeillä. Tunnetsit on kiipeillä? Tunnetsit on kuka tossa vihreän leitillä? Nyt alkaa kahvi vai? Se on jalo. Kyllä toi on niin varmaa kiipeilyä. Katsotaan, miten se nyt nousee. Kun, no niin, mä sanon koko ajan, että se on sitä vasempaa. Kaikki on noussut. Kato. Uff.
aika ylivoimainen suoritus. Oli kyllä. Tosi hieno.